Kaikilla tarinoilla on loppunsa ja niin myös tällä. Madventures on nyt travellannut 30 maassa ja on vikojen läppien aika. Tunna, sun puheenvuoro. Näinä mielipuolisina maailman aikoina mikään ei ole yhtä tärkeää kuin toisten kulttuuria ymmärtäminen. Matkustaminen on siihen parasta koulua. Tämä maailma on täynnä mahtavia ihmisiä ja päräyttäviä tarinoita. Vapauttakaa itsenne. Bom! Oliko sul, Riku, vielä jotain? Todellakin. Kun saigonilainen toivoo parempaa tulevaisuutta, hän hankkii häkkilintuja ja vapauttaa ne temppelin pihalla. Niin kuin nämä linnut, myös liian monet ihmiset ovat kaltereiden takana, siellä omien mieltensä vankiloissa. Jokaisella meistä on rinnassamme vapauden kaiho, joten katkotaanpas ne kahleet. Madventures kiittää kaikkia katsojiaan ja toivottaa rauhaa, ystävyyttä ja solidaarisuutta. Hare on!